pehmustusta. Ottaakohan ne kohta? Annat sä rullailla sitä kameraa vaikka sillä laajakulmaa? Mitä? Meinaat sä niinku vetää näin? Kyllä mä vähän vedän, koska muuten se olisi niinku siltä, että ei näkisi yhtään, että mitä niinku tekee se. Niin. Nyt tossa on tosiaan toi päkki, joka lähtee 4 kummastakin missä on tossa noissa toi ja jammerit. Niin ne pitää päästä läpi, sen mä niinku tiedä. Ja noin niinku määrää tahdit tossa edessä. Juurikin näin. Mut mistä noi tietää kumpia kummassa joukkueessa? Tossa noin niinku... Tossa on, nyt siinä on valkoiset ja mustat. Ihan pelipaita, peruspelipaitasysteemi. Mutta jos niinku on kauhean vaikeeta, sitten niillä on tietysti myös noi tähtihatut, mitkä niillä on. Niin ne on kans niinku tietyn väriset. Aha. Nyt tapahtuu. Mistä nyt pisteet?